Hei, tervetuloa tutustumaan saatavuusharkintaan. Minun nimeni on Harry Berg ja mukanani on... Pasi Loijas. Seuraavaksi käymme läpi saatavuusharkintaa, mitä se tarkoittaa, kuinka toimia työnantajana ja kuinka vältät yleisimmät sudenkuopat. Työnantajan tulee ensisijaisesti rekrytoida työvoimaa EU:n ja ETA-maiden työmarkkina-alueelta. Jos sopivaa työvoimaa ei löydy, voi työnantaja rekrytoida osaajia EU- ja ETA-maiden ulkopuolelta, niin sanotuista kolmansista maista, jolloin tietyissä tapauksissa sovelletaan saatavuusharkintaa. Saatavuusharkinnan tarkoituksena on tukea jo työmarkkinoilla olevien henkilöiden mahdollisuutta työllistyä. Saatavuusharkinta koskee EU- ja ETA-maiden ulkopuolisia kansalaisia, niin sanottuja kolmannen maiden kansalaisia. Saatavuusharkintaa sovelletaan ensimmäisissä työntekijän oleskeluluvan ja kausityön oleskeluluvan hakemuksissa ja kausityön oleskeluluvassa vain, mikäli henkilö aikoo oleskella ja työskennellä Suomessa 6-9 kuukautta. Jatkoluvissa saatavuusharkintaa ei sovelleta kahdessa tapauksessa. Ensimmäinen, jos työntekijä hakee jatkolupaa samalle ammattialalle, tai toinen, mikäli henkilö hakee jatkolupaa eri ammattialalle, mutta on työskennellyt työntekijän oleskeluluvalla jo 9 kuukautta. Poikkeuksia löytyy aina ja niin myös saatavuusharkinnasta. Saatavuusharkintaa ei tehdä, mikäli työvoiman saatavuus alueellisesti on vaikeutunut. Alueellinen ELY-keskus julkaisee 2 vuodessa niin sanotun alueellisen työlupalinjauksen. Linjauksessa listataan ammattialat, millä alueellisesti työvoiman saatavuus on vaikeutunut. Näissä tapauksissa, mikäli ammattiala löytyy työntekopaikan alueellisesta työlupalinjauksesta, ei saatavuusharkintaa tehdä, ja tällöin työnantaja voi edetä rekrytoinnissa normaalisti. Työnantajan tärkein työkalu on Tilastokeskuksen ammattiluokitus. Ammattiluokituksesta löytyy työtehtävittäin 4-numeroinen ammattialakoodi. Alueellisessa työlupalinjauksessa ilmoitetaan 4-numeroiset ammattialakoodit. Entä tilanteet, joissa työnantaja haluaisi tai aikoisi rekrytoida osaajia kolmansista maista, vaikka alueellinen työvoiman saatavuus ei ole vaikeutunut? Ensisijaisesti laki edellyttää työnantajia rekrytoimaan omilta työmarkkinoilta. Mikäli työvoiman saatavuus ei ole vaikeutunut, työnantajan tulee avata työpaikka 2 viikoksi työmarkkinatorille. Mikäli tämänkään jälkeen työvoimaa ei löydy, työnantaja voi edetä rekrytoinnissa. Tärkeää on kuitenkin muistaa ja varautua, että Maahanmuuttovirasto tulee pyytämään työnantajalta tietoja rekrytoinnista osana sitä oleskeluluvan hakemuksen käsittelyä. Eli käytännössä, kuinka toimin työnantajana? Ensinnäkin, aiotko palkata henkilön EU-ETA-maiden ulkopuolelta? Tuleeko henkilö työntekijän oleskeluluvalla tai kausityöoleskeluluvalla 6-9 kuukaudeksi? Muista heti alussa tärkein työkalu, Tilastokeskuksen ammattiluokitus. Selvitä 4-numeroinen koodi Tilastokeskuksen ammattiluokituksesta käyttämällä kyseisiä työtehtäviä. Tarkista alueellisesta ELY-keskuksen työlupalinjauksesta, onko kyseiselle ammattialalle alueellinen työvoiman saatavuus vaikeutunut. Mikäli koodi löytyy ja ammattiala on listattu alueellisessa työlupalinjauksessa, voit edetä rekrytoinnissa normaalisti. Ohjeista työntekijää tutustumaan migri.fi-hakemusoppaaseen, edellytyksiin oleskeluluvan saamiselle ja suosittele käyttämään Enter Finland-verkkopalvelua. Mikäli alueellisesta työlupalinjauksesta ei löydy 4-numeroista ammattialakoodia, tulee työpaikka avata 2 viikoksi työmarkkinatorille. Tämän jälkeen, mikäli työvoimaa ei silti löydy, voi työnantaja edetä rekrytoinnissa. Hänen tulee vain varautua tekemään työvoiman saatavuusselvitys osana oleskeluluvan hakuprosessia. Seuraavaksi tutustumme Pasin kanssa merkittävimpiin sudenkuoppiin ja kuinka vältät ne. No niin, Pasi, mikä on mielestäsi yleisin haaste liittyen saatavuusharkintaan ja mitä jokaisen tulisi tietää? No, jokaisen tulisi tietää ammattialoihin liittyvät kysymykset. Eli se,
että mikä ammattiala tulee hakemukseen, mikä on se ammattiala, millä tullaan tekemään töitä, ja että se ammattiala löytyy sieltä ammattialaluokituksesta, ja ne työtehtävät soveltuu siihen ammattialaan. Aivan. Sen paketin kun saa kuntoon, niin sillä pääsee jo tosi pitkälle. Loistavaa. Hyvä vastaus. Mitäs sitten, löytyykö Pasi vinkkejä työpaikkailmoituksen tekemiseen nyt näin Migrin näkökulmasta? No, työpaikkailmoitus pitää aina julkaista Työmarkkinatorilta. Ja Työmarkkinatori on se paikka, missä se ensisijaisesti julkaistaan, ja se kannattaa tehdä niin, että se ilmoitus ja se työpaikka, ne vastaa toisiaan. Mutta niitä ilmoituksia ei kannata räätälöidä sitä jotain tiettyä hakijaa varten, vaan että puhutaan ihan realistisesti aidosta ilmoituksesta ja aidosta työpaikasta. Siinä ei kannata laittaa sellaisia vaatimuksia, mitkä esimerkiksi aiheuttaisi jonkinnäköistä syrjintää työmarkkina-alueella työttöminä olevien suhteen. Joo, tosi hyvä pointti, tosi hyvä pointti. Sitten, mites palkka? Palkasta kysellään usein, palkka on aihe, mikä nousee esille. Tuleeko pointteja liittyen palkkaan ja saatavuusharkintaan? No saatavuusharkinnassa niin tietenkin, ja yleensäkin työehdoissa, niin työehtosopimusten mukaiset palkat täytyy huomioida. Eli jos johonkin ammattiin ja ammattialaan liittyy työehtosopimus, ja etenkin jos on yleissitova työehtosopimus, niin silloin TESin mukaisia palkkoja tulee noudattaa. Joo. Mutta sitten kun meille ilmoitetaan palkat, niin palkat pitää ilmoittaa aina bruttopalkkoina ilman lisiä, eli ilman esimerkiksi yölisiä tai vastaavia lisiä. Joten palkat kun ilmoittaa bruttopalkkoina, niin sitten kaikki menee hyvin. Ja ilman lisiä. Ja ilman lisiä. Loistavaa. Sitten viimeinen kysymys. Onko se tosiaan niin, että pitää työpaikka olla Työmarkkinatorilla auki se 2 viikkoa? Riittääkö jokin muu alusta? No sehän on hyvä, että jos työpaikka ilmoituksen laittaa muillekin alustoille, koska kyllähän työnantaja tietää, että mistä hän haluaa tavoitella ja löytää rekrytoitavia henkilöitä ja osaavaa työvoimaa. Mutta meille niin on tärkeää, että se on Työmarkkinatorilla. Meillä kuuluu olla Työmarkkinatorilla työpaikka auki sen vähintään 2 viikkoa. Ja me halutaan myös saada siihen hakemukseen mukaan työehtoihin tai rekrytointiselvitykseen se ID-numero, mikä siellä Työmarkkinatorilla siinä hakuilmoituksessa on ollut. Ja sitä kautta me pystytään sitten katsoa, että se edellytys saatavuusharkinnan osiosta on täytetty. Loistavaa. Hyvä vastaus. Tässä kaikki saatavuusharkinnasta tällä kertaa. Jatkossa tietysti, jos tulee kysymyksiä, niin Maahanmuuttoviraston työnantajaneuvot auttaa mielellään. Ja lisätietoa löytyy migri.fi kautta saatavuusharkinta ja tietysti myös migri.fi kautta työnantajalle. Kiitokset. Kiitos.